No niin, tervepä terve. Meikäläisen nimi on Jonttu Loksi ja tervetuloa uuteen pari tuo heinäkuun vlog-haastepäivä 3. Joo, tänään on meidän päivä kyllä. Ensin mä haluan vaihtaa puhelimeni vanhan takaisin. No siinä kävi sellainen yllätys, että Spotify ei toimi. Mä koin 2 kertaa, että toimiiko se. Ja sit kun mä istuin tuolille, eikä sit mä kyrempää vahingossa kumottanut mun kämppiksen. Lasia ajos ja kämppis joutuu imuroimaan. Ja tänään on meidän päivä kyllä. Vai mitä? Et joo. Mä sitten päätin, että mä en koske tohon puhelimeen enää. Et mä en pysty sitten enää sitten langattomalla laturia käyttämään, mut ei se haittaa. Mulla on tämä. Ja joo. MP tää ilta. Hei. Sähellyks vai? No niin, sähellyks. Mutta limuloissa koko saaren mesta. Eikä koko mesta näy nyt. Se perä ei, ettei asku ohjelvarpojen lasien päälle, sit tuli lääkärireissi. Se tunne, kun kämppis ei tykkää käyttää muovimukeja. Ei muovimukit tuo hyviä. Mun mielestä ne on hyviä. Mä en tykkää muovimukeista, en se tykkää. Muovimuki on best. Kai joku älykello löytyy tähän puhelimeen. Pakko löytyy. Häh? No aina tietää, että sulta saa se SIM-kortin lukituspiikin vai? Joo, mutta on aina, joo. Tuskin ne matolle meni. No, sit kun ne lentää, jos kuulo hoppaa lasi hajoa, niin ne lentää, kun pääsi kämppää se lasi. En mä aina tuntenut mitään. No se on hyvä, että tunne sit tuolla lääkärille. Niin. Haluan varmuuden vuoksi. Me perunetaan tänään lenkki. Mennä huomenna. Ei tästä tule mitään. Eikä ole edes perjantai 13. päivä. Ei. Se on elokuussa. Meillä on kyllä epäonnen päivä. Mun on pitänyt siivota huonekin. Joo, tänne ne. Meillä on tämmönen show nyt käynnissä ja ei hyvä päivä. Eiköhän se siinä sit ole? Eikö? Ei varmista omaa huoneen, ettei kengän mukana tullut. Että tämmönen show tällä kertaa. Kyllä. No onhan aika ihan hyvä puhelin. Vai mitä? Se on aika hyvä puhelin kyllä. Tässä on aina hyvä kuvalaatu. Ja se voi sanoa, että vaikka olisi kaupakin puhelin, niin se on silti hyvä. Niin. Niin ei se silti kato, ei se hintosta. Paitsi tässä ei saa langat laturiin. Muutanko mieltä? Niin, mutta se hinta yleensä tulee jostain pikkuasioista, josta semmosista, mitkä on niinku vaan pientä lisää. Esimerkiksi joku langaton lataus tai joku muu ominaisuus, mikä niin noissa kalleimmissa sit on. Mut ei sillä periaatteessa miten oli se sit kallis tai halpa, niin ei se välttämättä tarvi olla mikään tuppua hintaan.
No niin, mä laitan nyt lopetan. Niin, mä onnistun vielä tekemään vanhalle puhelimelle. Miten on, kun mä en muistanut Okken salasanaa. Niin mä kerkesin sanomaan, että mä luovun Okken kanava, ei tästä tule mitään. Ja... Eipä se Okke vielä luovuttanutkaan. Julkaisitko sen jo? En. Mä vaan sanoin. Mm-hmm. Ja joo. Meillä on varmaan peli-ilta tai jotain tollaista. Joo, todennäköisesti. Siinä meni sit meidän lenkki. Ai niin, toinen juttu tuli nyt. Pääsärky. Joo. Katsotaan huomenna sitten tämän jälkeen. Mitä hipsiä? Nyt mun se... Mihin sä sen jo miskasit? Ei, mut siis se mun... Mutta joo, tää video nyt tässä, se on moro!